Morjesta kaikille sinne runtooselle puolelle, tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. No niin, vihdoin ja viimein, sieltähän se saapui kaikkien iloksia, suruksia ja paheeksi ja varmaan myöskin monien vihaksi, että no eihän siellä näkynyt kyllä sitä ketään kovin tuttua henkilöä. Vai näkyikö? Anyway, eli nyt sitten lähdetään vähän puremaan tätä omaa seittilankaa tästä omasta reaktiostani ja voinpa sanoa, että olen todella tyytyväinen siihen, minkälaisen elokuvan me tulemme saamaan. Elikkäs varhaisen yön aikana, kun vielä luin Harlinin kirjaa, on muuten äärimmäisen hyvä kirja, niin selailin hetken aikaa, onko YouTubeen tullut tämän leffan trailerista oikeastaan paljon mitään, niin mä olin, että no joo, luen tämän yhden kappaleen tästä kirjasta, joka liittyy siihen, kun alkoi prosessoimaan kurkuleikkojen saarta, laitoin valo kiinni ja siinä noin vähän ennen viittä meikäläiselle tuli yllättävä luonnollinen hätäkutsu. Heräsin, aukasin kännykän, YouTube, siellä se oli. Kiire vilkkaa hätäisen kutsun palatsiin, olkkariin, pleikkari auki, netti auki, kuulokkeet korville, skipataan mainokset kokonaan, leffan traari tulille. Mä olin aivan ällistynyt. Mutta tässä nyt on kuitenkin ollut vähän semmoinen prosessi tosissaan ihmisten keskuudessa. Just siitä lähtien, kun mä aikaisemmassakin videoissa mainitsin, että näitä vuoteja röpeisi tulemaan ihan helvetillinen määrä. Mä en voi ymmärtää oikeasti, miksei tämmöinen näinkin iso luokaleffa olisi voinut pysyä oikeasti salassa. Samalla myöskin pidettiin Batman paluuta salassa siihen asti, kun näimme Pingviinin maskeerauksen. Ja sama myöskin muissakin supersankarielokuvissa. Mutta se, että kun yhtäkkiä tämmönenkin elokuva kuin Spider-Man No Way Home oikeasti saa tämmöisiä vuotoja, niin on oikeasti hämmästyttävää, että miten lähellä joidenkin prediktiot oikeasti tämän leffan mukaan meni. Ja kyllä, minä fullasin tiettyjen kanavien tietotilaisuuksia, kuten, tai infotilaisuuksia, kuten voisi sanoa, eli 3C Films ja Cosmic Wonder ja Canadian Lad taisi olla yksi ja mä en muista ketään muuta siinä oli, mutta John Campion kanavaa mä en seurannut ollenkaan, koska mä en oikein välitä tästä tyyppistä enää ollenkaan. Sori vaan, tää on vaan mun oma mielikohteinen johde. Mutta kuitenkin traileri lupasi sen, mitä minäkin halusin nähdä. Ja nyt on sanottava tässä vaiheessa se, että meillä nyt on muutama vajaa viikko aikaa odottaa tätä tulevaa teosta ja se tulee Suomeen 15. päivä joulukuuta. Ja seuraava viikolla tosissaan on sitten joulu, oliko se muistaakseni lauantaina, olen väärin muista, eli meillä kuitenkin tulee semmoinen niin sanottu aikainen MCU-syntymäpäivä, korjaan joululahja kaikille. Joulukuun syntymäpäivällä, jos on syntynyt jouluaikana tai ennen joulua tai whatever. Ja tämän traileri ilmoitettiin tulevan siis viime viikon aikana, että se tulisi jo viimeistään tämän viikon tiistaina. Niinhän se tuli juuri eilenkin sitten tänne Sherman Oaksin nimisen Ostarin teatteripuoleen, jonne sitten valittiin harva joukko reagoimaan tähän traileriin. Paikan päällä oli Koi Chan-ro, joka on mukana näissä nörttien podcast-hommissa. Hän on mukana muun muassa Real Richardsissa ollut mukana ja hän hostasi tämän osuuden. Ja mukana paikan päällä tietenkin oli Tom Holland, mutta raportoidusti kuitenkaan ei ole vielä tietoa, oliko siellä ketään muita. Eli nähtävästi Tobey Maguire ja Andrew Garfield eivät ole mukana tilaisuudessa, mutta kyllä ne kuitenkin leffan sisällä on. Mä jossakin vaiheessa tässä vähän kerron, että mistä se voi nähdä sitten, mitä kautta sen näkee. Mutta tosissaan traileri antaa meille juuri samanlaisen kuvan kuin teaserikin, että mitä on tuloillaan ja ketä on mukana ja kaikkea muuta hauskaa.
Ja kuten mä sanoin aikaisemmassa videossa, eli MCU-leffat on mulle tämmöstä karkkipussiviihdettä, eli aukaisen sen pussin ja sen mitä löydän, niin se mistä tykkään, niin mitä tykkään, ja se mistä mä tykkään, niin mä jätän sen välistä ja syö sitten vähän myöhemmin, jne. Eikä enää mulle mitään maailman mullistuksellisia elokuvia kuitenkaan ole, että nämä on yksi osa kaikenlaista elokuvasarjaa, mitä löytyy, ja mulla on omia muita suosikkielokuvasarjoja, joissa oikeasti mulla menee sydän oikeasti ihan helvetisti mukana. A.k.a. Home Alone leffat, Ghostbusters, James Bondit ja Paul tulevaisuuteen, jne. Mutta MCU on just tämmöisiä värikkään karkkihyllyn karkkipussilla, kun joistakin löytää oikeasti makeita tuloksia, joistakin vähän kirppeitä, joistakin helvetin huonommakuisia, mutta sitten kun löytyy semmoinen jumalaton SMX:n pussi, missä löytyy kaikki täytteet, tai semmoinen valintahyllyn karkkipussisysteemi, mä oon aivan täpinässä siinä vaiheessa. Mun mielestä tämä No Way Home on enemmän noin tämmöinen ei niin sanotusti tämmöinen karkkipussiversiosta voi sanoa, että nyt vähän semmoinen, joka ynnää just kaikki sopivanlaiset maut samaan pakettiin tuoden mukaan vanhoja makuja sekä uusia makuja ja varmaan suuria uusia yllätysmakuja. Jotta nyt ei kuitenkaan teidän karkkihampaat kuitenkaan niin pahasti kolisi, niin puhutaan nyt sitä trailerin sisällöstä enemmän. Anyway. Hyvää karkkipäivää kaikille. Eli tosissaan, niin tämä No Way Home tosissaan edustaa meille nyt semmoisen erilaisen Spider-Man-leffon, mikä oikeasti tarjoaa vaikka ja mitä. Eli tosissaan nähtävästi Sinister Six nähdään leffassa. Ja sekin, että Spider-Manista, eli Peter Parkerista, Dr. Strangeista, eli Stephen Strange tulee vihollisia tai toisinaan keskinäisiä tämmöisiä allies, tai tämmöisiä niin kuin vastuksia toiseen vastaan. Traileri antaa pientä viittausta, että onkohan tämä tuore MJ nyt sitten menehtymäisillään. Ja me ei nähdä Nedistä paljon sen enempää, että se on kuitenkin mukana porukassa. Ja toi Jaakko Leffalo teki videon tähän leffan ennen tuloa semmoisen pienen analyysivideon, joka on lyhyehkö video, mutta kuitenkin siinähän antaa hienoa teoriaa liittyen mörköön, eli Hobgoblingiin, joka voi mahdollisesti ehkä olla tämän leffan yksi pahiksistakin. Ja tätä teoriakin pyöriteltiin aika lailla myöskin näiden kaikkien joukon keskellä ja niin jne. Mutta tosissaan pahisporukkaan löytyy Dark Arc, Elektro, Lisko ja sitten Hiekkamies ja oliko siinä yksi vielä lisääkö? Ja Green Goblin totta kai, eli Willem Dafoen näyttelijä Green Goblin. Ja kuudessa sen puuttuu, eli jos teoriat nyt ei sitten välttämättä mahdollisesti pysty pitämään paikkaansa, niin välttämättä siellä ei kuitenkaan mysteerio, eli mahdollisuus se, että se voi olla ehkä ollut Hobgoblin, tai sitten joku semmoinen, mistä meillä ei vielä ollut kunnollista tietoa kuitenkaan, että se voisi olla se tyyppi. Ja leffan trailerihan antoi pienen näytteen, että missä tämä niin sanottu finaalikohtaus voisi tapahtua, eli se on Vapauden patsaalla, jonne tehdään pieni kauneusleikkaus, kun sinne asetetaan Captain American Shieldi, eli kilpi tämmöiseksi koristeksi kautta muistomerkiksi tästä hienon sankarin teosta. Tosin periaatteessa kyllä sen olisi voinut muokata kuitenkin Iron Manin muotoon, mutta Amerikan kapteeni Amerikka kuitenkin edusti vähän kaikkia amerikkalaisia tässä sitten, niin se ansaitsi sitten sen, että Tony Stark sai semmoiset mielenkiintoiset hautajaiset Endgamein lopussa, niin annetaan sitten kapteeni Amerikalle vähän tämmöinen pieni hieno monumentti, mutta muokataan se Vapauden patsaan kohdalla. Ja kuten nyt kaikki tietää myöskin näistä vuodetuista kuvista ja materiaaleista, että eräässä vuodetussa materiaalissa me näimme, missä Andrew Garfield nojailee tämmöistä telinettä vasten ja sanoin, että web blood. Ja ihan oikeasti mä ymmärrän, että näyttelijöiden on pidettävä turpa kiinni siinä vaiheessa, kun sopimuksesta puhutaan, mutta kyllä ne on siinä leffassa, on ne tässä leffassa mukana, hei. Ja nyt puhutaan yhdestä kohtauksesta, minkä mä itsessään
Just tuossa Rokkisen aikana, kun oli niin tuossa muutama tunti sitten, niin mä katsoin 3C Filmsin videota, missä on tämä tupettajan reaktiossa tähän videoon, tähän traileriin, niin hän sanoi, että brasilialaisen trailerin sisällä nähdään kohta, missä liskon pää kääntyy ihan kuin joku antaa sinne turpaan ilmasta. Että niin kuin, jos oikeasti Sony ja Marvel, eli Disney, olisi voinut vähän antaa semmoisen osviita, että hei oikeasti ne on mukana leffassa, älkää antako meille mitään tämmöistä, että ne ei ole mukana. Mä ymmärrän, että se on vähän tämmöinen, että halutaan pitää jännitystä, että on niin mukana, niin on niin mukana. Ja jos oikeasti joku vetää ilmassa turpat, ketään nähdään, joka veti sitä liskoa turpaan, niin ei oikeasti, se on jompikumpi, se on Maguire tai sitten Garfield, jompikumpi oikeasti. Kyllä ne on siinä mukana. Sori vaan, mutta tää on ihan fakta oikeasti jo. Sony, get real oikeasti. Ihmiset haluaa mennä näkemään tämän leffan, niin kyllä nyt jos olisitte näyttänyt edes pienikin glimpsin poikia, niin ihan oikeasti. Jeesus. Anyway, kuitenkin sitten me nähdään trailerissa vähän muutakin asioita, eli nähdään Peter, tämä MCU Peter Parker tässä uusimmassa, tässä uusimmassa mustassa puvussa, joka on, jossa on mukana tätä Doctor Strange-kykyä. Ja sitten näemme kohdan, missä Doc Ock viskelee sillalla Spider-Mania autoa päin. Ja varmaan sieltä löytyy taas näitä John Wattsin tunnettuja autorekisterikilpiä, joihin varmaan Erkki Vossi ottaa sitten tänä yön tai tämän päivän aikana kantaa, että mihin ei myös viitata sitten. Let's see what happens. Ja silloin alakupeissa sitten Doc Ock ottaa sitten Peterista pienen hellän syleilyn ja rakkauden otteen ja laittaa sitä päätä vasten semmoista pylvästä kohtia kattoon. Et sä saakeli sua koossa, Peter, mikä mieluut. Okei, eli tässä nyt oli sitten semmoinen pieni aavistuksen valon pilke, että Doc Ock ei tiedäkään, että tämä on tähän eri poika tämä Peter. Tämä ei ole se... Tämä ei ole se sama nössö, joka heidän kanssa kulki sitten kakkosleffan aikana, vaan tämä on ihan uusi kaveri. Okei, mielenkiintoista. Me nähdään sitten tämmöinen kohtaus, missä Adoptivis on oma nimensä, jolle sitten MJ ja Lady Peter naurahtavat sitten siinä, ja Ott katsoo silleen, are you fucking serious? Me nähdään myös J. Jonah Jameson, se on ehkä tämä variaattiversio tästä näin, ehkä tämän universumin tai sitten mahdollisesti myöskin Raimin maailman, koska mulla on semmoinen kutina, että tämä leffa ei välttämättä kulje kuitenkaan tämän yhden MCU-universumin sisällä, koska mulla on semmoinen haisu, että tämä saattaa mahdollisesti kulkea näiden Maguiren ja Garfieldin elokuvien sisällä, mutta missä vaiheessa. Se on vielä kuitenkin siinä mielessä vähän auki, koska se on paljon, yksi iso mahdollisuus, mitä voi tapahtua. Me nähdään kohtauksia vähän metsikköalueella, mikä on aika mielenkiintoista. Me nähdään tosissaan Elektro uudenlaisessa puvusteessa, ja siellä löytyy vähän hänellekin uusia laitteistoja, ja nyt sitten kaikki fanipojat kirkuu oikein innosta, kun Elektrolla löytyi se semmoinen sälemaskeus sille, että se salama maskeeras sille, että oh yeah, it's the real Electro, ei enää semmoinen sininen patteriäänellä puhuva semmoinen Mr. Freeze-kopio oikeasti, Jesus oikeasti. Luen kiitos, me saatiin kunnon Electro tähän mukaan. Lisko näyttää liskolta, tosin sille ei kuitenkaan ole valkoista takkeja eikä housuja, mutta onko se kuitenkaan niin väliä? Se on vaan, edelleen, että miten oikeasti se voi saada turpaan ilmasta, että ketä oikeasti antaa sinne turpaan. What the hell? Me nähdään myöskin hiekkamies, vaan semmoisessa mörökölli isossa kasvossa, kuten Muumio-leffassa vuodelta 1999. Ja ei ole välttämättä ihan varmaa tietoa, onko se kuitenkaan Thomas Hayden Church kolmannesta osasta, mutta jos on, niin nice. Ja sitten tosissaan Green Goblin, tosissaan sitten näennäisesti ääni näyttelee tai näyttelee Willem Dafoe. It's a big designer, don't look it down the spout, don't get a goblin. Mä muistan, miten se, anyway kuitenkin.
Mutta se on siistiä, että me saadaan sekin takaisin, Willem Dafoe. Mutta mielenkiintoista tässä oli just se, että vastikään mä katsoin tätä trailerin tuloa, mä katsoin Benedict Cumberbatchin haastattelun, missä häntä haastateltiin tästä leffasta. Mä muistan, onko se mikä se leffa nimi oli, mutta se tulee Netflixin tuossa lähipäivinä. Tai tämän kuun aikana tulee, muistaakseni ensi kuun aikana, joo. Ja totta kai Jimmy Kimmel oli sitä haastattelemassa, ja Kimmel saattaa ehkä olla semmoinen, joka uteli ehkä enemmän näistä jutuista kuin Jimmy Fallon, joka Jimmy Fallon on sitten vähän semmoinen, että mä veikkaan, että se nyt ei ihan ole tähän semmoinen oikeanlainen kyselemään. Mutta Benedict Cumberbatch on niin taitava, että voin sanoa oikeasti, että hän antoi parhaat vastaukset näille, kun Kimmel kysyi, että huut kertoi, että you know, Tobey Maguire and Alfred Goldman in the movie, niin Cumberbatch on vaan silleen, really? Noin se pitää vastata. Ei silleen, että okay, I'm not in the movie, just don't believe what they say, I'm not gonna be in the movie. Garfield, you're in the movie. Don't lie, we know. It's all about the acting, man. Anyway, okei, okay, Mutta joo, leffa näyttää aivan sairaan komealta, juuri semmoinen, mikä mä, minkälaisen mä haluaisin itse nähdä, ja nyt me nähdään tämä Holland vähän tämmöisessä erilaisessa vaiheessa, että se mihin tosissaan jäi tämä Far From Home, niin tämä jatkaa sitten siitä saman tien, mikä on oikeasti nerokas ajatus, ettei sietää semmoista kuukauden tai viikon tai semmoista niin kuin pientä etappia siihen, että kaikki niin kuin menee ohi tälleen, vaan tässä niin kuin tapahtuu kaikki ne ensimmäinen tulee vastaan sitten. Sekin, että mikä mulla tässä No Way Homessa sille enemmän kiehtoo, on juuri nimenomaan se, että mihin tässä ollaan pyrkimässä, jos liitetään nyt tähän kuitenkin tämä Doctor Strangein jatko-osa, eli Multiverse of Madness, ja tulevat TV-sarjat muun muassa, joista tosissaan yksi on Agatha Harknessin House of Harkness, tai mä muistan, mikä se taas oli sen sarjan nimi. Ja sekin, että nyt tämä, kun Raimi tosissaan sai ohjatuksi tämän House of, Multiverse of Madness-leffan, ja sitä tehdään uusia reshootteja, mä veikkaan, se reshootin tehdään sitten jonkun muun syyn takia, ei voida tietää, onko se varmaan sitten, että on tehty pieniä hetken muutoksia, että studiossa oli välttämättä tyytyväisiä tiettyihin ratkaisuun, mikä sitten vaikuttaa myöskin tähän leffaan. Plus myös sitten se mahdollisuus, että mulla on semmoinen kutina, tämä on vaan mun oma pikkuinen teoria, että siellä saattaa olla, että Sam Raimi on saattanut ottaa pienen palasen ohjausta, jos ne uskaltavat ottaa semmoisen riskin tässä leffassa ja käyvät pienen visitin siellä Raimi-universumissa. My only assumption is this one, ei mitään muuta. Mitäs muuta? No siis, mulla on tosissaan nyt semmoinen käsitys tähän uuteen traileriin siinä mielessä, koska tätä korvettiin monesti, tätä niin kuin puhuttiin viikkoja, että tämä on tulossa ja onko siinä kaikki mukana jne. Ja sitten kun viimeiset raportit kertoi, että Maguire ja Garfield oli mukana tässä, mä olin silleen, että no okei, jotakin pitää tässä nyt kuitenkin tapahtua. Ja hienosti kuitenkin tämä traileri kuitenkin heitti semmoisia pieniä asioita taas pikkusen silleen niin kuin leivän murrosina tuohon lattian pohjalle, että sieltä saa poimia, että mitähän tämä tarkoittaa ja mihin tämä voisi suhtautua. Ja mä odotan innolla nyt tosissaan Eric Vossin videoita, koska Eric Voss mun mielestä tekee paljon yksityiskohtaisempia videoita, kuten Three Sifums tai Cosmic Wonder, koska ne on enemmän tämmöisiä, jotka huomaa näitä paremmin näitä semmoisia huomattavampia asioita, kunnes taas Eric Voss sitten tekee oikeasti millitarkkaa työtä liittyen näihin tutkimuksiin. Ja mutta sekin vielä sitten mulla on tässä se, mitä Jaakkokin tosissaan videossa kertoi, että jos oikeasti Hobgoblin on välttämättä se kuudes pahis tai sitten niin edespäin, niin mulla on semmoinen haisu, että kun Stephen Strange, eli Doctor Strange tekee tämän niin sanotun Peterin pyytämän tämmöisen tai semmoisen tämmöisen taajan tai tämmöisen systeemin, että kaikki, että jotkut unohtaa, että hän on Spider-Man, niin se vaikuttaa myöskin Aunt Mayhin ja Happy Hoganiin ja Nediin ja MJhin ja varmaan kaikkiin muihinkin ihmisiin.
siinä vaiheessa, kun Peter sanoi, että niin kun hän oikeasti pelkää, että kaikki muutkin hän läheisetkin unohtaa, niin Stephen Churchin kohdalla varmasti kävi näin, että se koko homma oikeasti lähti semmoiseen niin kuin spiraaliin, että se oikeasti muokkasi koko maailmaa niinkö radikaalisti, että mulla on siinä vaiheessa mulla on semmoinen haisu, että tämä vapauden patsassysteemi, se tapahtuu sen jälkeen. Eli mä en usko kuitenkaan välttämättä, että ne on vielä rakentamassa Steve Rogersille sitä patsassysteemiä hänen kunniakseen vielä ennen leffan alussa. Eli mä veikkaan, että tämä multiverse, tämä madness, mikä tulee tosissaan vastaan, tai tämä multiverse-juttu, minkä Strange saa luotua, niin se myös muokkaudetaan maailman sisältöäkin vähän toisenlaisempaan suuntaan. Ja kun katsoo tuli vaikka Morbiusen trailerin, ja siitähän tuli monta tällaista teoriaa, että se on jo sekainen maailma. Eli käytännössä katsoen tämä No Way Home edistää tätä multiversumin kasvamista ja muokkautumista maailman ja sisällön sisällöllisesti. Jatkuu sitten Doctor Strange 2, ja sitten siitä eteenpäin vielä tähän Morbiukseen. Eli tämä neljäs vaihe on luultavasti tämmöinen vaihe, mikä oikeasti tuo meille paljon enemmän asioita oikeasti, mitä muissa Marvel-leffassa on pitkän aikaa, eli me saadaan ihan mitä tahansa mukaan. Ja tässä kuussa tulee vielä toi Hawkeye-sarja Disney Plussaan, ja sielläkin meille varmaan tulee sitten tietoja lisää, että mihin tässäkin mennään. Sitten mä en muista, tuleeko se milloin tämä Hawkeye-juttu, mutta se kuitenkin tulee muistaakseni tässä kuussa. Joo, tässä kuussa tulee joo. Elikkä sitä sitten hetken odotellessa kanssa, että mihin tämäkin sarja sitten menee. Ja sekin, että kun tässä nyt puhutaan siitä, että Stephen Strangesta voisi tulla niin sanottu tämmöinen vastus Peterille, niin mä veikkaan, että koska Stephen Strange ensimmäisessä leffassa on vasta niin kuin aloittelemassa tätä hommaa, ja se itse ei osaa vielä silleen käsitellä tätä taitta tai tätä hommaa, mihin se on sitten päässyt mukaan tämän Ancient Onein kautta. Ja se teki Norman mun kanssa tämän Barkan juttua ja niin edespäin. Niin musta tuntuu, että läpi leffaan sitten eteenpäin tästä, kun on nähty, Strange on nähty Infinity Warissa ja Endgameissäkin ja itse asiassa muussa ei ollutkaan muussa, niin paitsi sitten Thor Ragnarokissa, mutta se vaan näkyy sitten siinä ennen leffan alkoi muistaakseni, niin tästä huomaa, miten Stephen Strangesta on tulossa nyt tämmöinen niin sanottu uusi, vähän Tony Starkin kaltainen tämmöinen leader-hahmo, mutta ja tavallaan niin kuin, no Far From Homehan tavallaan niin kuin ennusteli, että Tom Hollandin Spider-Man, joka Peter Parkerista tulisi uusi Iron Man, joka ei tosissaan ollut sitten niin kuin ihan täysin perätön kuitenkaan niin kuin idea, mutta se kuitenkin niin kuin antoi semmoisen kuvan, että tämä, niin kuin tämä Far From Home antoi nyt sitten enemmän Peterin vastuuta muun muassa olla luottamatta kaikkiin, mutta myöskin se, että hänestäkin voi kasvaa jotain muuta ilman, että hän käyttäisi kaikenlaisia nanotech-pukuja tai tämmöisiä, mitä Tony Stark antoi hänelle, koska nyt niin kuin tavallaan Peter niin kuin tässä Far From Homeissa rupesi luomaan tätä pukusysteemiä oman makuiseksi, että hän pystyi itse pärjäämään sitä mysteeriota vastaan tässä lopputaistelussa. Mikä oli oikeasti nerokas idea koko finaali aikana. Mä tykkäsin siitä kohtauksesta, missä Peter tosissaan on siellä Tony Starkin jetissä ja se menee sinne takahuoneen ja se rupeaa väsämään sitä tavaraa, kun tein Led Zeppelin ja nää, miksi niissä, whatever. niin mä olin silleen, että this is so awesome scene. I really, yksi mun suosikin hetkiä koko Spider-Man-leffoista, Outside of Raimin ja Webin elokuvista. Niin mun mielestä hienosti näistä Infinitystä ja Endgameista, kun mennään sitä tiepäin, niin siellä huomaa, miten Peter tavallaan niin kuin sitten, ennen sitä omaa elokuvaa sitten tosissaan huomasi jo asioita, että välttämättä se ei kuitenkaan tarvitse olla se niin sanottu se mekaaninen puku kuitenkaan ihan aina kaikessa käytössä. No tosin tässä on kuitenkin pakollista, koska tämä on kuitenkin sen verran ison mittaluokan taistelu kuitenkin keskinäisesti, kun Thanos ja hänen armeijansa sitten tosissaan lopputaistelu, missä kaikki tuli mukaan, niin kuin silleen, that was amazing. Mutta Far From Homeissa kuitenkin itse huomasin sen, että
vaikka tässä haluttiin pestata, että Piirrosta voisi tulla seuraava Iron Man, eli Tony Stark, näin ei kuitenkaan tapahtunut. Eli tässä niin annettiin vähän tälle pikku tämmöiselle nuorelle kaverille vähän niin tämmöinen haaste siinä mielessä elokuvallisesti, että jossakin vaiheessa hänenkin pitäisi oppia se, että välttämättä tämä sankaruus ei ole niin ihan parasta luokkaa, mitä voi hänet tarjota. Ja kuten Far From Home lopussa sitten paljastukin, että Mysterio kerkesi pistämään videoviestiä eteenpäin koko ihmiselle nähtäväksi, että hän on Peter Parker on Spider-Man, kaikki nähtävillä muun muassa kuvineen ja kaikkineen. Niin siinä vaiheessa huomasi, kun tämä se leffa loppui sitten, niin teoriaita rupesi tulemaan, tuleeko, saadaanko me Punisher metsästämään Peter Parker kiinni ja tuleeko mukaan Kraven the Hunter ja kaikkea tämmöisiä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ilmoitettiin tämä Doctor Strange osuus, mä olin heti siinä ajattelin, että okei, Doctor Strange teki jonkinlaisen taiokaavisti ja pistää ihmiset unohtamaan, että hän on Peter Parker, kun hän on Spider-Man, eli Peter Parker on Spider-Man. Mutta niin paljon mä tätä trailerkin nähdessä huomasin asioita, mikä oikeasti voi vaikuttaa sen sisältöön. Eli tämäkään traileri ei antanut niin paljon oikeastaan meidän materiaalia. Ja mun silmistä näytti hieman pienemmältä elokuvalta. Koska jos tämä kuitenkin kaikki tapahtuu New Yorkin sisällä, niin kuin tyyli siellä sillalla ja jossain metsikköalueella ja tyyli jossain tällä vapauden patsaan kohdilla, niin pakkohan kuitenkin leffan sisällä on käytävä jossakin näissä Spider-Manin erikoisista universumeista, että me saadaan jonkinlainen tämmöinen mahdollisimman massiivinen matka oikeasti, mikä ei tunnu semmoiselta yhden pienen taistelukentän elokuvalta. Koska Homecoming on hieno semmoinen, meille semmoinen esittelyelokuva tähän uuteen Spider-Maniin, vaikka periaatteessa kuitenkin me nähtiin jo Civil Warissa tämä hahmo. Ja se oli oikeasti hieno hetki, mä olin siellä, oh my god, that is so freaking awesome reveal. Ja mut sitten tosissaan niin tää Homecoming tosissaan on mulle semmonen Spider-Man-leffa tällä hetkellä, mistä mä tykkään erittäin paljon. Juuri siinäkin valossa, että se ei ole mikään semmonen massiivinen Spider-Man-leffa. Se oikeesti, sekin koherointuu vaan yhteen tiettyyn alueeseen. Far From Home menee just vähän semmoseen laajempaan ympäristöön ympäri Eurooppaa, mistä tapahtuu asioita, mitkä tuntuu isomman luokan skaalin jutulta, mutta hei, ne oli kuitenkin kaikki feikkiä. Kiitoksia Mysterion, eli Quentin Beckin. Aika näytteli mun mielestä mahtavasti Jake Gyllenhaal. Välttämättä ei kaikkien mieleen ollut, mutta mun mielestä loistava valinta tähän castingiin. Mutta sitten tosissaan tämä uusi leffa vaikuttaa vähän taas semmoiselta, että se vaan niin kuin käytännössä katsoen sijoittuu New Yorkiin. Mutta onko tämä nyt sitten semmoinen New York, mikä sitten Strangein taian myötä sitten muokkautuu ihan toisenlaisen universumiksi, tai sitten onko tämä välttämättä kuitenkaan sitten ihan pelkkä se MCU New York? Onko tämä mahdollisesti vaikkapa, you know, Amazing Spider-Man New York vai Raimi Spider-Man New York? Me ei voida näitäkään asioita välttämättä tietää, koska, no okei, kyllä tämä mahdollisesti on MCU New York, mutta olisi oikeasti tosi hieno oikeasti, että nämä kävisi niin kuin näissä aikaisemmissakin universumin paikoissa, jotta me saadaan vähän semmoinen kokemus, mikä oikeasti tuntuu semmoista, mitä ne on luvannut oikeasti. This is gonna be something bigger and you know what else. Ja sekin, että miten trailerin lopussa tuli semmoinen stingeri, missä Stephen Strange sanoi, että minä en voi pitää näitä kaikkia nyt aisoissa, se tulee lisää porukkaa. Mitä me saadaan? Saadaanko me aikaisemmin elokuvien muita pahiksia? Tuleeko meille jotakin liittyen tähän What If-sarjaan, mitä Doctor Strange kävi itse omalla hengellä lävitte? Voidaanko me mahdollisesti saada cameo vaikkapa tyyliin Scarlet Witchiltä? Voidaanko me saada tämä pahempi versio Doctor Strangeista? Could be. Tai sitten nähdäänkö me sitten kuitenkin semmoinen asia, mikä on sitten joko tai sitten Mysterion oma illuusio tai tämmöinen. Mutta kuinka globaalis oikeasti tämä äityy, ei voi olla vielä oikeasti ihan 100% varmoja, mihin tämä leffa oikeasti voisi kaalautua. Ja sitten myös tässä on se kohtaus, missä Peter niin kuin tavallaan oppii niin kuin näiden paiksen kautta, että nämä on kohtanut kuolemansa niin omassa universumissaan ja sen on suorittanut heidän osaltaan niin kuin Spider-Man heidän maailmassaan, niin Peter tosissaan pyrkii sitten pakenemaan tämän mystisen boksin kanssa sitten, missä tavallaan sitten on nämä, ollut nämä paiset niin kuin tavallaan sitten niin kuin sisällä sitten siellä vankina.
Ei paljon mahdollista, että tämä boksisesta liittyy jollakin tavalla vähän suuremminkin tähän sisältöön sitten, mutta minkä takia sitten, onko Strange ottanut nämä paikset sitten niin kuin talteen sitten ennen tätä multiverse-hommaa, vai tapahtuuko se multiversen aikana, vai miten se sitten muokkautuu, sitäkin vielä tässä koetetaan vähän kehitellä ja selitellä, mikä se voisi olla mahdollisuus. Ja sitten sekin vielä, että kun tämä multiversumihomma tapahtuu sitten, kun kaikki on sitten silleen, että what just happened, minkälainen New York on sen jälkeen? Onko tosissaan se, että me nähdään just se vapauden patsas Steve Rogers, tätä monumenttia just siinä vaiheessa valmistumassa, vai sitten tapahtuuko tosissaan sitten ennen leffaa? We will never know. Ja muita kysymyksiä mulla tosissaan heräs muutenkin just sekin, että jos oikeasti tässä on Maguire, Garfield ja Spider-Manit, olisi voinut kuitenkin näyttää sen tässä näin, koska se ei kuitenkaan mitään niin kuin pois olisi kuitenkaan meissä ottanut, jos niin olisi ollutkaan mukana tässä trailerissa, mutta mä veikkaan, tässä kuitenkin haluttiin antaa vähän semmoinen kuva, että ne kyllä on mukana leffassa, mutta missä vaiheessa tulee mukaan sitä jne jne. Ja mitäs muuta oli? Et niinku, tässä just niinku herää monta erilaista kysymystä niinku muutenkin sisällöllisesti, ja kaikkien vuodotuttujen tietojen mukaan niinku, tämä niinku näytti just semmoiselle, mitä monet uumoilet, joita tämä loppufinaali tapahtuisi tämän vapauden patsaan ympäristöllä, mutta jotenkin musta tuntuu, että tässä nyt kuitenkin voi olla jotain ihan muutakin taustalla sitten ennen sitä. Ja kun John Watts, joka ohjaa tämän leffan jo kaksi aikaisempaa, niin sanoi, että tämä on niin kuin Spider-Manin Endgame, niin mahdollisesti se Stingeri, minkä Strange tekee leffan sen trailerin lopussa sitten, niin voi edustaa sitä, että sieltä tulisi jotakin enempiä pahiksi, eli saadaanko me muusta universumista tyyli vaikka Rhino just tässä, jos tässä niin kuin mietin sitä, koska ainoa Spider-Man live action pahiksi, mitä meillä on ollut tähän mennessä näistä aikaisemmista tosissaan on Green Goblin, Dark Ark, se tosi susi surkea Venom, sitten tosissaan on ollut Goblin 2, mitä tosissaan näytteli, en mä tiedä sen nimeä, joku rankko, en mä tiedä. Ja sitten on tosissaan ollut Sandman, sitten on ollut Lizard, ja sitten on ollut Rhino, ja sitten on ollut Electro, ja sitten Homecomingissa oli Vulture, ja sitten Shocker, ja sitten oli tosissaan Mysterio ja niin edespäin. Niin mä tässä sitten mietin sitä, että kun Matt Garganiä koetetaan tässä kanssa saada mukaan, eli Matt Gargani, eli tämä Skorpioni, niin mulla on semmoinen aavistus, että me saadaan varmaan joitakin vilauksia tai semmoisia paikkoja, mitä meillä vielä ollutkaan vasta, mutta se on kuitenkin vielä vähän auki oikeasti, mitä ne on tuomassa täältä sitten, jos se tilanne oikeasti tapahtuu sitten. Ja se on varmaan se stingeri, mihin oikeasti nämä tekijät oikeasti haluavat pitää sitten semmoista niin kuin hiljaiseloa, että tämä ei vielä paljon se ketä sieltä on tulossa. Ja mulla on aivan saakelinmoinen haavistus, semmoinen pelottava haavistus, joku oikeasti taas lähtee ronklimaan jotakin Sony Picturesin arkistoja tai jotakin, joku lähtee kyselemään, ketä sieltä on tulossa, niin kuin rahaa vastaan sitten, niin kuin, että ketä sieltä on tulossa, niin ihan oikeasti, turva kiinni nyt oikeasti, emme mekin saa tietää, kuka sieltä oikeasti tulee sitten. Mutta joo, siis mä olen erittäin nyt tyytyväinen nyt tähän kakkostrailerin sisältöön, ja siihen mielessä oikeasti näytti. Mä aamuyön aikana katsoin sitä ainakin 3-4 kertaa, kun mä olen taas nukkumista. Ja vielä ajattelin tämän illan aikana vielä vähän myöhemmin, mä katsoin sitä lisää, koska se on niin siistin näköinen, ja mä vähän katselin muiden reaktioita ja videoita, ja mä myös katsoin tuossa tuon Real Rejectsin kanavan video, missä Kojan Roo ja Greg Alba ja John Humphrey tosissaan sitten omia antaa mietitä sitten tähän leffan sisältöä varten sitten, ja
mun pitäisi vielä katsoa myös Holden Hartmanikin reaktion kanssa tähän videoon. Ja mä katsoin Niklasen reaktion. Niklas antoi kanssa mielenkiintoisia kysymyksiä ja aatteita elokuvaan liittyen. Ja Niklas on aivan mahtava myöskin tämmöisiin reaktioihin näitä tehdä juttuja. Niin shoutouttia myös Niklaksellekin lisää ja totta kai Jaakolle ja Flolle kanssa, että pääsitte sitten tekin tähänkin kanavalle silleen, että you guys are great. Joku päivä voidaan tehdä yhteistyötä vaikkapa haastattelujen muodossa. Niklas, Kimia Call tai ihan Kimia Message. Eli katsotaan, ei mulla muuta. Nyt on keskiviikko alkanut tosissaan ja mulla on huomenna vapaa päivää, niin mä pystyn vielä tekemään jotakin huomennakin ehkä jotakin tähän kanavalle, ettei jää ihan tynks kuitenkaan tämäkin viikko sitten. Eternalsia mä menen katsomaan ehkä mahdollisesti ensi viikon aikana, mä vielä harkitsen sitä päivää, mikä se voisi olla. Mutta kuitenkin mä senkin teen arvostelun tänne kanavalle. Että sitäkin leffaa tässä vähän kummallisesti odottelen ja odottelen myöskin olevaa tulevaa Ghostbustersia. Se näyttää aivan sekä hienolta ja arvostelut on tähän mennessä tosi positiivisia ja kaikkea muuta hauskaa. Niin ja näin, niin ei mulla sen kummoisempia. Omat mietteet, aatteet, pohdinnat ja omat jutut liittyen tähän kakkostraileriin, mitä mieltä olette leffan sisällöstä muuten. Trailerin perusteella, onko se minkä näköinen ja ketä itse haluaisi nähdä tässä leffan lopussa, onko mitään omia toiveita ja tämmöisiä. Välttämättä niitä kuitenkaan tule toteutumaan, mutta ehkä se paljastuu sitten meille, mikä sieltä on sitten tuleva yllätys sitten olemaan. Mutta jos oikeasti me nähdään McQuarrie Garfield niissä vanhoissa puvuissa, niin se oikeasti lämmittää ihan helvetisti mun sydäntä nähdä mun omat yhdet suosikin Spider-Manin, uuden suosikin Spider-Manin kanssa. Ja me nähdään vihdoin viimein oikein semmoinen leffa, mitä me ollaan odotettu todella pitkän aikaa Spider-Man-faneina. Mutta ei mulla muuta, palaamme taas asialle, kun taas palaamme. Ei muuta kuin fippiä sinne suuntaan ja niin ei mulla muuta. Palaamme asialle. Morjens. Tänään osassa siis tehdään kimping tässä leffassa. Ihan oikeasti. Kimping on kuitenkin osa Spider-Maninkin maailmaa, eikä pelkästään Daredevilin maailmaa. Eli jos Vincent D'Onofrio on mukana leffassa, niin nice. Ei mulla muuta.